Koronavirusrokotteet pystyttiin kehittämään nyt poikkeuksellisen nopeasti. Tämä johtuu osaltaan siitä, että tarvittava teknologia, uudet rokotteen tuotanto- ja kehittämismahdollisuudet olivat olemassa jo siinä vaiheessa, kun ensimmäisiä tapauksia, uuden koronaviruksen aiheuttamia tapauksia todettiin. Meillä on ollut tietoa aikaisemmista vakavaa koronavirustautia aiheuttaneista SARS- ja MERS-epidemioista. Tunnemme varsin hyvin koronaviruksen ja sen aiheuttaman taudin kuvan. Meillä on myöskin ollut tietoa siitä, mikä ja minkälaiset tekijät rokotteeseen tarvitaan, jotta se suojaa ihmisiä. Me opimme Ebola-viruksen aiheuttamasta epidemiasta sen, että rokotteen kehitystyötä voidaan nopeuttaa huomattavan paljon. Usein tutkimuksia tehdään peräkkäin, mutta hätätilanteessa niitä voidaan tehdä yhtä aikaa, kuitenkin niin, että yhtään tutkimusvaihetta ei jätetä väliin. Myös viranomainen voi omalla työllään osallistua tähän kehitystyöhön ja tehdä arviointia tutkimusnäytöstä sitä mukaan, kun tutkimuksia valmistuu. Meillä on ollut jo oikeastaan valmiiksi kehitettynä uusia rokoteteknologioita, kuten esimerkiksi RNA-rokotteet ja virusvektoreita, nyt tässä yhteydessä adenovirusvektoreita käyttävät rokotteet. Ja näitä uusia teknologioita voitiin hyvin nopeasti hyödyntää nyt koronavirusrokotteen kehittämisessä. Koronarokotteen kehittämistyöhön on panostettu erittäin paljon yhteiskunnan ja koko maailman resursseja. Yhteistyö on ollut aivan ennennäkemätöntä ja näillä lisäresursseilla ja sillä, että rokotevalmistajat, viranomaiset, tutkijat tekevät yhteistyötä, on päästy näinkin nopeasti hyvään lopputulokseen. Olen Taneli Puumalainen, ylilääkäri Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Kannustan meitä kaikkia ottamaan koronavirusrokotteen. Usein kysyttyjä kysymyksiä ja vastauksia niihin löytyy thl.fi/koronarokote.